Tervetuloa mukana tämän keskiviikkoisten Vesarantaisen Toto 65 vihjeiden pariin. Keskiviikkona Toto 65 totuttuun tyyliin lähtöihin 2-7 ja palautusaikaan päättyy tuolloin kello 19.09. Tämän keskiviikkoisen Toto 65 vihjeeseen Vesarantainen laittaa avauskohteeseen ykköshevoseksi numeron 3 Blue Sway Shoes, kakkoskohteeseen numeron 1 Diori, kolmoskohteeseen numeron 2 Celsius Oz, neloskohteeseen numeron 3 Baker's Birdland, vitoskohteeseen numeron 1 Express Duo ja päätöskohteeseen numeron 2 Carl Adam. Tämän keskiviikkoisen Toto 65 vihjeen Vesan varmana on neloskohteen numero 3 Baker's Birdland. Avauskohteeseen Vesa nostaa ykkösevoseksi numeron 3 Blue Sway Shoes. Viimeksi Seinäjoen hyökkäsi takasuoralla 400 ulkoa ja kiri hyvin maaliin. Harri Koivisen aikki ottanee nyt hyvän avaajana johtopaikan haltuunsa. Keulasta hyvin kautensa avannut 5-vuotias taistelee tiukasti voitosta. Toisen Toto 65 kohteinen sisusarjan Vesana suosikki on numero 1 Diori. Se veti kauden avauksessa Jokimaalla keulasta tasaista vauhtia ja voitti varmasti. Kouvolan välistartissa viime torstaina Laukka pilasi juoksun. Kaiken ollessa kunnossa Ori pystyy näistä asemista paljon. Kolmannen Toto 65 kohteen Vesana suosikkina matkaan starttaa numero 2 Celsius Oz. Se hyökkäsi viimeksi Teivossa loppukartteessa toisesta ulkoa ja kirjaa sielesti Totoon. Hannu Torvisen ajokin on tehnyt tasaisen varmaa jälkeä ja taistelee hyvältä paikaltaan voitosta. Tiheä starttaaminen sopii sille hyvin. Neljännestä Toto 65 kohteesta Vesa nostaa selkeäksi ykköshevoseksi ja kierroksen varmaksi numeron 3 Baker's Birdland. Viimeksi Turussa Ori eteni keulan ensimmäisellä takasuoralla ja voitti hallitusti. Harri Koivisen aikki on tehnyt vakuuttavaa jälkeä tämän kauden starteissa ja on hyvältä paikalta lähellä voittoa. Viidensä Toto 65 kohteessa nelivuotistähdessä on mukana vain 6 hevosta, mutta siihen mahtuu ikäluokan kärkihevoset. Rankingin kärkeen kipua 3-vuotiskauden hallitsija numero 1 Express Duo. Se teki todella hienon 3-vuotiskauden ja kriteeri on voittajalla. Odotukset ovat luonnollisesti korkealla uuden kauden avauksessa. Riskitekijöitä näin pienessä lähdössä on vähän ja Hannu-Pekka Korven ajokki ansaitsee selkeän suosikkiaseman. Toto 65 pelin päättävässä kohteessa Vesan rankingin kärkipaikalle kipuaa numero 2 Carl Adam. Viimeksi Turussa ruuna kulki vauhdikkaasti laukkojensa lomassa. Kauden avauksessaan 6-vuotias hyökkäsi toisesta ulkoa viimeisellä takasuoralla, eteni loppukarteessa johtavan rinnalla ja puristi varmaan voittoon. Harri Koivisen aikki saa tästä hyvän juoksun ja on lähellä voittoa. Tämä keskiviikkoisen Toto 65 vihjeeseen Vesarantainen laittaa avauskohteeseen molempiin systeemeihin numero 3 Blue Sway Shoes ja 8 Bullo Sit Rullo. Avauskohteen ykköshaastaja on huonosta lähtöpaikasta huolimatta numero 8 Bullo Sit Rullo. Se keri viimeksi viidestä ulkoa päätöskerroksen 14 vauhtia ja nousi neljänneksi. Mika Forssin aikki kilpailee hyvässä kunnossa ja pystyy juoksun onnistuessa heittämään suosikille näistäkin asemista kunnon haastetta. Toiseen Toto 65 kohteeseen molempien systeemeihin numerot 1 Diori, 11 VG Vipori ja 13 Aki Vei. Suurempaa lisäksi numerot 10 Tinon Tykki ja 6 Holari. Lahjakas 11 VG Vipori palailee tauolta. Jouko Tarvaisen ajokki on voitokas ja kyvykäs menijä. Vesa uskoo sen nousevan heti taistelemaan kärkisijoista. Hyvää kuntoon nousut 13 Aki Vei paikkasi Teivossa hyvin 1200 jäljellä tulleen laukkansa ja kirri kolmantena maaliin, mutta tuli hylätyksi. Koulussa viime torstaina se teki vahvan esityksen kovassa porukassa sijoittumalla kakkoseksi. Mika Forssin aikki kamppailee itselleen hyvin sopivalla matkalla ravilla kärkisijoista. Kolmanteen Toto 65 kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 2 Celsius Oz, 4 Bulldozer S ja 8 Order by Bossa. Suurempaa lisäksi numerot 11 Arctic America ja 5 Nooti La Marca. Ykköshaastajaksi kolmanteen kohteeseen Vesa nostaa numeron 4 Bulldozer S. Se pilasi viime startin laukkaan ensimmäisessä kaarteessa. Harri Mollisen aikki kilpailee kunnossa ja on ravin maistuessa kärkihevosia. Numero 8 Order by Boss avaa kautensa. Tommi Kyllösen aikki pääsee kovana avaajana ulkona olevasta lähtöpaikaltaankin hyvin asemiin. Haastavista lähtökohdista huolimatta ruhna kannattaa huomioida peleissä hyvissä ajoin. Kyvyt riittävät taatusti pitkälle. Neljänteen Toto 65 kohteeseen varmaksi numero 3 Baker's Birdland. Viidenteen kohteeseen pienempään systeemiin varmaksi numero 1 Express Duo, suurempaan lisäksi numero 5 Harvey's Frido ja 4 Greenleaf Slim.
65 päätöskohteeseen, molempiin systeemeihin numerot 2 Carl Adam, 6 Sing Forever ja 11 Unikko. Suurempaa lisäksi numerot 9 Last Code ja 10 Vado Goo L. Numero 6 Sing Forever hyökkäsi Joensuussa 5. ulkoa viimeisellä takasuoralla ja kiri varmaan voittoon. Mika Forssin ajokin kilpailee hyvässä kunnossa ja kamppailee kärkisijoista. Numero 11 Unikko saa myös paikan A-ryhmästä. Se hyökkäsi Vermossa 4. ulkoa viimeisellä takasuoralla ja kiri hyvin. Tommi Kyljäsen ajokki on tehnyt hyvää jälkeä ja nousee takarivistäkin korkealle. Pieni Toto 65 systeemi 54 riviä eli 5,40 € ja suurempi porukka systeemi vihje 750 riviä eli 75 € ja molemmat peruspanoksella 10 €. Ja tässä oli Väsäranta sen vihjeitä tämän keskiviikkoiseen Toto 65 peliin Vermoon. Vermossa siis Toto 65 keskiviikkona lähdöissä 2-7 ja 65 palautusaikaan päättyy tuolloin kello 19.09. Ja Vesan varma tälle kierrokselle oli 4. kohteen numero 3 Baker's Birdland. Kaikille oikein paljon, peli onnea keskiviikoksi Vermoon. Moi moi!